Hyvää huomenta! Kristinuskon voittokulku Euroopassa viidellä ensimmäisellä vuosisadalla perustui erityisesti viiteen tekijään. Ensimmäinen seurakunta toi uudenlaisen yhteisön koinoonian. Toinen oli tunnistettavan erilainen etiikka ja moraali kristittyjen parissa. Kolmantena he rohkeasti todistivat uskostaan ja neljäntenä palvelivat itsensä uhraten diagonaalisesti muita ja uskoivat rukoukseen ja pyhän hengen voimaan. Me elämme jälkikristillisessä Euroopassa, jossa hyvin monet ihmiset on ikään kuin rokotettu kristinuskoa vastaan. Monet sanovat, että he kyllä pitävät Kristuksesta, mutta he eivät pidä kristityistä. Losannen liikkeen seminaarissa, johon syksyllä osallistuin, eräs puhuja arvioi, että kirkko Euroopassa on menettänyt itseluottamuksensa – vakuuttavuutensa ja näkynsä. Onko kehityksen suuntaa muutettavissa? Katsotaan, mitä historia voi meille opettaa. Kirkon yhteydessä käytetään yleisesti kahta vierasperäistä kuvaavaa sanaa, ekleesia ja koinonia. Ekleesia tarkoittaa uloskutsuttuja, tästä maailmasta Jeesuksen omiksi ja häntä seuraamaan kutsuttujen joukkoa. Tämä on ollut kristillisen seurakunnan identiteetti ja tunnuspiire. Se on erottunut, mutta ei eristäytynyt. Viime vuoden marraskuussa kuollut tukholmalaisen Sankta Klaarakirkon pastorina ja Tansanian lähetystyöntekijänä toiminut Karl erik Saalberg kirjoitti kirjan Kasvava seurakunta. Kirjassa hän jakoi kirkkohistorian ja oman kokemuksensa pohjalta yhdeksän kasvavan seurakunnan tuntomerkkiä. Karl-Erik Salberg sanoo, että Ekleesian seurakunnan, joka haluaa kasvaa, tulee olla kaikille avoin. Seurakunta on avoin kaikille, mutta ei kaikille. Jeesus kohtasi kaikenlaisia ihmisiä. Kristillinen seurakunta oli paikka, jossa orja ja isäntä olivat samanarvoisia ja yhtä lailla tervetulleita. Naisille kristillinen seurakunta merkitsi ihmisarvon tuulahdusta. Ja sen syntymistä. Lapset ja nuoret olivat arvokkaita. Yhteys Kristuksessa rikkoi kaikki luonnolliset rajat. Mitään vastaavaa ei ole missään muualla. Ihmisten arvo perustui ja perustuu luomiseen ja lunastukseen, ei asemaan, varallisuuteen tai ryhmään, johon he kuuluivat. Todellinen tasa-arvon perusta. Salberin mukaan seurakunnassa, joka haluu kasvaa, vallitsee rakkaudellinen yhteys, koinoonia. Kirkkoisa Tertullianuksen, joka kuoli noin vuonna 225, hänen mukaansa ensimmäisistä kristityistä sanottiin, katsokaa kuinka he rakastavat toisiaan. Tällainen maine voittaa kalleimmatkin mediakampanjat. Mitä sinä voit tehdä oman hengellisen yhteisösi jäsenenä sen hyväksi, että yhteisösi voisi olla rakkaudellinen yhteisö, jossa huolehditaan toinen toisista. Mitä voit tehdä, jotta seurakunta, seurakuntasi olisi yhteisö, joka kutsuu uusia ihmisiä Jumalan valtakuntaan ja on avoin kaikille? Siinä meille haastetta ja rukousaihetta.